kolmannen autopaljastuksen pariin. Matti Haapala. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Mistäs päin Matti on tullut? Seinäjoelta Etelä-Pohjanmaalta ollaan tultu tänne nyt. Mikäs Matin tiimin nimi on? Me ollaan HPL Motorsport. No niin. Aloitetaanko tällä kertaa sillä, että otetaan ensin huppu pois ja puhutaan sen jälkeen vähän autosta? Ehkä on helpompi, niin tiedetään mistä puhutaan. Kyllä. Eli BMW on tässä kyseessä ja kerropa vähän siitä, mikä se on? Tämä on BMW E91 Farmari 2005 vai 6 vuosimalli ja 320 Riisseli alun perin. Mutta tämähän nyt ei näytä yhtään siltä enää, että ei. Mitäs tähän on tehty? No sanotaanko nyt aluksi, että se piti näyttää siltä, mutta ei näytä enää. Siihen on tehty kaikki nyt. Ja korisarja on Pemarin G81 M3 korisarja. Eli tammikuussa julkistettu M3 sarja. Ja se on muokattu, ilmeisesti kun farmarinahan ei tämmöistä MLstä saa, niin se on muokattu sedanista vai? Ei, kun tämä on ensimmäinen M3, mitä saa farmarina. Pemari ei ole koskaan valmistanut M3 farmaria muuta kuin tänä vuonna. Nyt tämä uusi G81 on juurikin M3 farmari. Niin. Tehtiin se vastaamaan sitten hyvin pitkälti sitä. Onkohan tämä mahdollisesti Suomen ensimmäinen tämmöinen rakennettu auto, vai onko näitä muita, onko tiedossa? Veikkaan, että on ihan ensimmäinen. Että tämähän tuli vasta Pemarillakin myyntiin tammikuussa tämä auto. Ja sulla se oli valmiina jo joulukuussa? Ei se ihan valmiina vieläkään. Mutta joo, siis mä tiesin sen jo, että mä teen tämmöisen ennen kuin se oli julkistettu Pemarilla. Okei. No entäs sitten? Kerropas vaikka vähän tekniikasta. Mikä siellä on tekniikkana ja voimansiirtona? No, siellä on M50 B28 troukattu Pemarin kutoskone. Siihen sitten toi JME Motorsportin poitsu Jyri väsäs tuon pakosarjan rosterista ja turbot ja systeemit sinne on laitettu. Ja sitten on Tiltonin kolmilevykytkin, Pemarin 6-vaihteinen ZF, Typ 230K perä, Vaisopin vetarit ja 265 semiä tulee taakse. Tekniikka. Entäpäs sitten sisustan puolesta? Sisusta on raavittu kaikki pois ja sitten sinne on laitettu läpälliset penkit ja koetaulu on vakio ja hydraulikäsijarru ja mittaristo, että kyllä hyvin yksinkertainen ja yritetty käyttää orkkisosia ja näyttämään niin kuin kaikki orkkikselta, että ei ole tavallaan itse tehty mitään kuituisia koelautoja tai muita, että siellä on niin kuin kaikki orkkista kevennetty ja muokattu sitten, että ne sopii yksi yhteen. No entäpä sitten siinä kun sanoit, että orkkisosaa paljon käytetty, niin eli ei ole omalla tavallaan on hipo-osia, mutta se, että ei ole kaikkea ostettu valmiina suoraan niin kuin kilpamallisia. Joo, juurikin tämä, että niin kun kaikki on hyvin pitkälti itse tehty. Esimerkiksi jarrut on meillä vakio, että poistettiin vaan se alipainekenno tai se systeemi siitä, että saatiin käytettyä vakiosylintereitä ja vakiolinjoja ja niitä vähän muokattiin. Et vähän ehkä tehty turhaakin työtä sen takia, että saadaan vakio käytettyä, mutta ne on ihan toimivia ratkaisuja ollut. No mites jos ajokauasta puhutaan, niin teikäläinenhän sijoittui silleensä viime vuonna, vai oliko se toissa vuonna, että nyt on oikeus ajaa SM:ää, niin SM:ää, kun sitä lähdetään tähtäämään 3 viikon päästä? Joo, SM:ää ruvetaan ajamaan 3 viikon päästä Artukaisissa, että ainakin siellä ajetaan ja pyritään ajaa niin paljon kuin mahdollista, että sponsoreita toki saisi tulla lisää, että pystyttäisiin ajaa sitten oikeasti niin kuin koko kausi. Eikä vaan niin, että joitain kisoja, vaan haluaisin ajaa koko kauden ja koko sarjan, mutta ei välttämättä ole mahdollista. Ja sitten mahdollisesti myös jotain yksittäisiä kilpailuja? Joo, yksittäisiä kisoja. Että hakemus ollaan laitettu Ideaparkille, siellä on joku tällainen Drift and Track Show, niin sinne on laitettu hakemusta, että saataisiin siellä ajaa ja mahdollisesti venetsialaisia ja tämmöisiä yksittäisiä, niin se on hyvä meininki myös niissä kisoissa. Niin ilmeisesti se Ideaparkki ei ole kilpailu, ainakin mulle on aina ymmärtää, että se on joku näytös vaan. Joo, enempi näytösajo, mutta
niin kun sinne ollaan osallistumassa, että mahdollisimman joka paikkaa ollaan, että into on kova tähän lajiin, niin joka paikassa, mihin vaan vähänkin kumi palaa tai on autoja tai viritettyjä vehkeitä, niin sinne. Joo, ja mä kattelinkin eilen tuossa tota teidän porukkaa, niin siinä kyllä on sitä nuorta intoa ihan selkeästi havaittavissa. Joo, meillä on nuorta ja touhukasta porukkaa, että kyllä niinku melkein mistä vaan puhutaan, autoista tai sähköistä tai mistä vaan, niin on niinku kaikki ymmärtää vähän kaiken päälle ja kaikkia kiinnostaa monenlainen asia, niin se on kyllä yksi mikä. Ja sama henkistä ollaan niinku porukka kumminkin, että se on niinku hyvä siinä. Kyllä. Hei, ei mitään. Matille tsempit tuota noin niin, ja ei muuta kuin onnea tulevaan kauteen ja lähdetään siirtymään seuraavaan ja viimeiseen autojulkaisuun.